Tämä on minun tarinani, minun matkani. Minä tavoittelen jotain, mistä minun kaltaiseni uneksivat. Minä olen Solenopsis geminata, yleisesti tunnettu muurahaisena. Lajimme on voimakas, kovaa työtä tekevä, mutta olemme ahdasmielisiä. Se on minun lajini ongelma. Heitä vältellään, jotka rikkovat muotin ja jotka ajattelevat itseään. Koko ikäni olen miettinyt, onko elämällä jotain muuta annettavaa kuin tämä. Velvollisuus, jonossa käveleminen. Nyt kaikki tämä on muuttunut. Nyt minulle on annettu tilaisuus. Olen kuullut tarinan, sadun paikasta, joka voisi muuttaa elämäni. Minun täytyy tietää totuus. Jokin minussa kertoo, että elämällä on jotain muuta, isompi tarkoitus, korkeampi päämäärä. Mutta minä en tiedä mikä. Muinainen hämähäkki Linifiidain heimosta kulki ohitseni 2 päivää sitten. Kertoi minulle lähteestä, joka sisältää taian. Ne, jotka matkaavat lähteen luo, näkevät siitä vastauksen, jota etsivät, jota heidän sydämensä halajaa. Hän opasti minut kulkemaan itään. Kertoi, että lähde sijaitsee muuten harvalla maalla. Sinne minä olen matkaamassa. Se on kohtaloni. Minä taivallan sinne ja tuon kaltaisilleni takaisin salaisuuden, jonka saan tietää. Matkani alkoi päivä sitten. Olen matkustanut kauas, leväten vain hetkisen. Jännitys pitää minut liikkeessä. Mieleni kääntyy kysymykseen, johon haluan vastauksen. Kysymykseen, jota olen pohtinut elämäni. Onko rakentaminen ja ruoan kerääminen kaikki, mitä elämällä on meille antaa? Olenko oikeassa etsiessäni suurempaa tarkoitusta? Miksi minä olen täällä? Onko olemassaoloni pelkkä sattuma? Toinen lähes kuolemaan johtava kokemus päättyy osaltani hyvin. Varmaankin selviytymiselleni on syy. Ja olenko minä todella vapaa? Olen aina ajatellut olevani vapaamielisempi, vapaampi kuin muut kaltaiseni. Silti he ovat iloisia, tyytyväisiä palvelemaan kuningatarta, rakentamaan ja tekemään työtä yhdessä. Onko se todellista vapautta? Olen matkustanut nyt 2 päivää. Olen varma, että olen kohta siellä. Toivoni kohoaa. Pakenin kuolemaa taas kerran. Minun sydämeni ja mieleni kaipaa vastauksia. Tahdon tietää kerralla kaiken. Kuulen jymähdyksiä. Maa allani tärisee. Luulen, että olen pian